sen varmaan pieni joku vähän käsi. Hän on kirjainen. Minä hain hänen hameensa. No eikä sinulle mahdu kissiin. Pitää rauhoittua sisar. Niin, paras rauhoittua sisar. Älkää kukaan te kutsuko minua sisareksi. Hän on varmaan vielä novi. No perkele, tässä se on paljon sinun. Kas tässä? Voi kansalaisen ketään teistä. Minä uskon, että tuon kaiken perussyy on hänen, tuon käytöksen perussyy on kyllä hänen suhteensa standiin. Tuhoa lapsi. Sano, että syntyy kuolleen. Mitä jos vain piilottaisimme lapsen? Sehän on sinun omaa lihaasi ja vertasi. Sehän voisit olla vaikka sinä itse. Anna hänen pienen maistaa tätä elämää. Mitä sinua haittaisi? Yksi pieni lapsi, joka nimetönä kulkisi täällä joukossamme. Oletko hullu? Eikö minun tähteni kannata tehdä yhtä syntiä vielä? No, kun ihmisellä on nykyään niin kovin suuri arvo. Ehkä toista oli ennen. Aika on nyt toinen. No, hyvä on. Minä autan sinua. Vannossa. Kautta neitsyt Maaria, minä lupaan, että autan sinua, tyytymätön poikaseni. Niin tyytymätönhän sinä olit jo pienenä, kun sinun olisi pitänyt kävellä, niin Valtteri joutui kantamaan sinua. Tyytymätön sinä olit tosi usein ja Valtteri vähän narrasi sinua. Jos nytkin narraa,